Moi kaikille! Tää on meidän eka video ja siis tänään me kaikki aiotaan näyttää, että miten tiputtaa ratsastaja 5 tai ainakin 5 eri tavalla. Joten eiköhän mennä vaan asiaan. Elikkä eka tapa on aika helppo juttu, elikkä sä vaan kiellät esteelle. Elikkä siis, niin. No, tässä tulee video. No niin, mennään seuraavaksi muurille, Fanni. Muurille? Ei! Mä vihaan muureja, ne on niin pelottavia. No niin, Fanni, sä pystyt siihen. En muuten varmaan oo hyppäämässä Fanni! Ei se nyt niin pelottava voi olla. Onhan se nyt ihan sikapelottava. Mä en oo todellakaan hyppäämässä mitään muuria. No okei sit, Fanni. Seuraavana meillä on jättipukki. Ja sen nyt varmaan tiedätte, mitä se tarkoittaa. Eli sä vaan teet jäätävän kokoisen pukin ja sitten se ratsastaja lentää ja sitten se on. Mä en kyllä jaksa tänään tehdä yhtään mitään. Mun pitää keksiä jotain. No niin, Omega, laukka! Sä et varmaan siellä kyllä kauaa pysy. No niin, tästä lähtee. Huppis! Mä sanoin, että meillä ei ollut tänään olla tunnilla. Tottelet sitten ensi kerralla. Vois herran jestas. Ponien kanssa aina tulee jotain. Seuraavana, eli kolmantena kait, on vuorossa pystyyn nousu, eli takajaloille. Elikkä ihan kaikki ei tätä osaa, ainakin, mutta joten sitten on ainakin se ratsastaja lentää sieltä alas, koska ei se nyt voi pysyä siellä mukana. Hopi ässä, meillä ei ole koko päivää aikaa. Ässä, menoks nyt vaan? No niin, sit lisää teravii. Mä jaksa enää. Oi vitsi. Ässä, mikä sua vaivaa? Ei kuule vaivaa yhtään mitään, ehkä sua vaivaa joku. Seuraavana meillä on vuorossa pikku sivuloikka. Elikkä niinku sä vaan hyppäät sivulle ja sit se vaan tipahtaa sieltä. Mä en kyllä sitten yötä jaksas kyllä enempää. Hihihihi. Mä en jaksa taas kerran. Pikkö. Sorinen maa, mut mä en jaksa enää. Mut sitten on viimeinen eikä todellakaan vähäisin, eli piahtarointi. Koska jos maha nyt kutittaa, niin kai mun on pakko päästä sitä niinku rapsuttaa, joten joo. Peppino, mun maha kutisee. Nyt! Mä en voi mitään sun mahaa rapsuttaa. Kutisee niin paljon! Liiku! Eteenpäin! Kyllä sä nyt kestät. En kestä! Oikeesti! Oi, joka putittaa, Come on! Opit tulla kesken tunnin vaan alkaa piahtaroimaan. Ei mitään voinut, että mun maha kutisi. Se oli pakko tehdä. Ei oo. No niin, liikkeelle siitä. Kun katsoitte tämän videon ja toivottavasti tykkäsitte, joten nähdään seuraavassa videossa. Moro!